If you're here, please talk to us. Tässä on oikein netissä juttu, mikä piti sanoa siinä alussa. Se ei ole niin kuin osa Ouijaboardin sääntöjä, se on vaan yksi ihminen, joka päättää sanoa No jotain. niin, mutta se toimii siellä, miksi sitä voi testaa? No. Is anybody here? Please, somebody we want to communicate with you. Mulla oli kauan, kun mä koitan liikkua, mä koitan näyttää vapea ja nyt mä en oikein tiedä. Mä en muista, että mihin mä laitoin sun takia. Is anybody here? Please, we just want to talk to somebody. Siis saako ottaa käden pois vai ei? No periaatteessa ei saisi. Niin karo. Niin, mutta tuossa ei oo, tai siis ei niinku oo mitään niin. No niin. Okei. Jos vaan lopetetaan hetkeksi aikaa. Joo. Okay. We're having a little bit of problems. Our usual spot is like not really good for a ghost. Actually, our usual spot is in the middle of the woods, but we are trying to see if we don't have to go there. I have Hello Kitty, Kossu, what? No, Smirnov, cheap 7-Up type of thing, drink mix. Yep. Auttaaks mä vaan? Joo, okei. Joku jutelko Siis laitetaanko me silmät kiinni? Joo, Noniin. eikö se voi? nyt. Ehkä voiko se kuitenkin sanoa jotain ääneen vai? Can somebody come here? Talk to us. We are asking, we are summoning spirits. Niin. Okei, nyt varmaan riittää. Eiköhän riitä. Mä olin Communication. niinku väsyttää, mä olisin nukahtaa. Communication is key. We did that thing right there because we think it would help because nobody is right now talking with us. Mä vedän silleen, että Peppi ottaa sen käden tuolta. Okei. Peppi ottaa käteen yhdessä. Kaikki pitää olla. En usko, että mun sormella on mitään tajua. Power friend. Mä sain just sen Twilight Sparklein sit välissä. Tää on vähän niinku merkki siitä, että Niin, joo. mä olisin silloin joskus ollut pyri jossain nurkassa. No, Peppi myös. 5. Ootas. Tufinka. Mulla on kädet täynnä, mä voin. Piiri, piiri, pyöri. Eikö se meni viski? Varmaan. Is anybody here? Onks täällä ketään? On. We are here. Onko täällä ketään paikalla? Paikalla. Täällä ketään paikalla Onko tänne. täällä vanhoja oppilaita paikalla? Onko sitä? Täällä vanhoja lenkkelijöitä. Me halutaan jutella jonkunkaan. Voiko joku jutella meidän kaa? Ei. Ei kukaan halua puhua sulle, se oli varmaan. Oo. Call me whisky. Sorry. Call me whisky. My YouTube name is Whiskey Dieti. If you hear me, please go follow my YouTube. Entäs mä otan joku uhrilahja? Kun me uhrataan. Voiko sä olla se? Kyllä voin olla. Lahjana toimii myös ruokaa yömmässä. Niin. Se oli karista viinaa ainakin maahan vaikka. Ainakin se laakeri silloin. That's my booze. I don't wanna get rid of it. I'm the whiskey god. Do you... Okei. Jos me uhrataan vähän viinaa ja jotain semmoista jännää sekoitusta, niin haluaisitko sä jutella meidän kanssa? Mä tunnen jotain. Se voi olla se viina kanssa. Alko nää viinaa vai et? Niin. Saa sit ilmoittaa. Jos sä oot kunnon suomalainen, kai nyt lapsiakin vähän viina kiinnostaa. Kai se nyt vähän. Lakritsiakin on. Niin.
Haluatko sä uhrilahja viinoa? Ei. Haluan baariin. Violi. Käymme kaikki halutaan. Ei oo rahaa. Eikö emme kaikki? Me halutaan säästää rahaa, kato. Mm. Joo. Mut me ei saatais hirveesti yhteen, että se puhuu niinku. Eikö niinku enemmän jos houkuttele tyyppejä juttelemaan meidän kanssa, me jutellaan? Me ollaan kivoja ihmisiä, please juttele meidän kanssa. Niin. Suomalaiset on aika hiljaisia. Onko mulla nätit kynnet? Ne on aika nätit kyllä. Tosi nätit. Saako ottaa? Vai pitääkö sanoa hei hei? Please. Sanotaanko heipat sinulle, kun sä et nyt halua vastata? Sanotaan. Sano nyt heipä sitten. Sanotaan sitten. Mennäänkö sinne mökkiin? Siellä on aina joku juttelemassa meidän kanssa. Are you scared? En mä oikeesti usko sulle mennä tänne. Ei mennä pakko. Me voidaan vaan kävellä pimeässä. Joo, se on vähän pihaa tossa näin. Joo. Saanko mä lampu? Mitä sä lampulla teet? Mä näen sen talo. Kyllä. Eiku Te aina. ette uskalla mennä. Ai sä tulit kumminkin. Mä tulin, mutta noi ei tuu. Ai no niin. Tulee vai? Hello. Vittu, täällä on pelottavaa. Hello. Hello you beautiful girl. Let's go. Hello beautiful lady. Young lady. Young beautiful lady. Let's go. En ees näe sitä. Onko se tuolla? Joo. Hyi saa. Ei. Ei se oo tossa. Siis se menee vielä pidemmällä alas. Okei, näin. Let's have a fit check. Fit check. Film me fit check. Fit check. Entäs nää? Entäs nää? Sitten minä. No niin sitten. Mä en piti sanoa nimiä. Mulla on verkkarit jo kaikki. Kyllä. Löytyy. Kiitti. Jep, Hieno haamu. Ukkit jalassa. Kyllä. Those ooks. Kulottaa kanssa. Ugis. Sitten on Sonja fitti. Sillä on hieno. Tässä on tämmönen cinnamon roll. Mitä? Tossa. Cinnamon roll. Ja sitten on Hello Kitty. Yeah. Sanrio. Wow, mikä likka. Tässä on meidän Twilight. Tässä on meidän Meidän Bella. Yeah. Look at the shoes. Wow. Tosi pelottava oivariini. Tosi. Lähdetäänkö me siis vai niin? Lähdetään kävelee. Oota, mä etin hyvän saatteen. Vittu. Oo. Hyvä. Mitä vittu? Röökikehkut. Mulla on oikeesti tosi huonot keuhkot. No I will also post music videos to this channel because I started a ghost band.